On täällä kylä ystävyyden, on täällä vaikka niin iloinen. Ystäväiset täällä kohtaa, luoksemme tulla aina saa. Ei huolen häivää täällä näin, jo seikkailemaan siis kanssamme käy. Sieltä pyöräilykypärä. Huomenta. Hyvää huomenta, Kimi. Ja se tavallinen. Kuppi kahvia ja mukaan. Sitten tarvitsen apua. Autamme mielellämme. Kerrohan. Katsos, järjestämme tänään yhteisharjoituksen poliisille, palokunnalle ja sairaanhoidolle. Voi kiitos. Mutta sen takia kukaan ei ehdi syömään kotona. Ei tuo ole ongelma. Me tuomme leipiä. Niin, me hoidamme. No, kiitos. Sepä mukava kuulla. Kaikki ilahtuvat varmasti. Nähdäänpä sitten. Heippa! Hei! Hei, Mia ja minä voidaan toimittaa leivät meidän pyörillä. Niin voidaan! Saammehan, Jouko! Hyvä idea. Tietenkin saatte. Kutsun kaikkia hätäapuyksiköitä. Kuuleeko kukaan? Täällä ambulanssi, Kimi. Hyvin kuuluu. Akukin kuittaa. Hyvin kuuluu. Samoin paloauto. Hyvin kuuluu. Selvä. Aivan hetken päästä teille välittämäni hätäkutsu ei sitten ole oikea, mutta leikkikää, että se on. Kalle ja minä haluamme nähdä, miten hyvin teette yhteistyötä. Nyt valppaana. Eli ekaksi paloasemalle. Pistä kypärä päähän. Enkä laita. Lyhyt matka. Ei sitä matkan takia laitetakaan. Kypärää pitää aina käyttää. Se näyttää niin pöntöltä. Hei Kimi, voidaan aloittaa. Kiitos Kalle. Kaikki yksiköt, hälytys, olemme saaneet palohälytyksen. Tässä ovat ohjeenne. Vauhtia nyt, Sami, että ehditään ensin! Kypärä, Mia. Ei, minä en halua. Mennään, näitä leipiä odotetaan jo. Mutta Mia... Tule nyt, Martti. Lupaan ajaa varovaisesti. No hyvä on. Hyvin ruiskutettu, Elli. Nappisuoritus. Näen Ramin. Hän tähystää lounastaan. Eikä tähystää. Hän etsi tulipaloja. Hei Rami! Huhuu! Mia, ei hän kuule. Pidä nyt vain silmäsi tiessä. Älä hössötä. Pidänkin.
Timi tässä. Minä lähetän. Sinulla kävi tuuri. Se on vain naaru. Olisit voinut loukata pääsi. Miksi et pitänyt kypärääsi? Näyttäisin pöntöltä. Vai niin? Kuuleeko Aku? Tässä Tiina. Pääsetkö tänne heti paikalla? Tarvitsen apua. Mia ei suostu käyttämään kypärää. Hyvin kuuluu, Tiina. Selvä homma. Huolet pois vaan, sillä Akuhan hoitaa. Hei, hei, Aku tulee. Mitä muuta näet, Mia? No näin Sami. Ja? Tervehdys, leipäväki. Hän on hassu. No sekin on totta. Mutta ei siinä kaikki. Hän pitää kypäränsä aina lautaillessaan. Etkö pidäkin, Aku? Jep, aina. Katsos, Mia, sinunkin pitäisi pitää kypärääsi. Mutta näytän ihan höpsöltä. Niinhän minäkin näytän. Mutta mitä pienistä, kun ei satu? No, minusta kypärä pukee sinua. Ai, niinkö? Mm. Vai niin? Hei, nyt keksin. Jospa tehdäänkin pieni sopimus. Sopimus? Aha, tällainen. Sinä lupaat pitää kypärää koko tämän päivän. Sen jälkeen sinä päätät. Ihanko itse vai? Jep, mutta minäpä luulen, että hän tottuu kypäräänsä. No, mitä sanot, Mia? Joo, sopii. Sovittu. Hieno homma. No, nähdään taas. Nähdään. Heippa, Tiina. Kiitti. Hei. No, mikä on suunnitelmasi? Näet pian. Huolet pois vaan. Aku hoitaa. Kuuleeko, Niko? Täällä, Aku. Loisto idea, Aku. Hoidan sen. Muista kertoa Ellille. Hoidan homman, Aku. Joo, sepä mukavaa. Teitä odotetaankin jo sisällä. Toitteko te leipämme? Joo, ole hyvä. Hienoa. Kiitos. Tule, Mia. Odottakaapa vielä hetki. Meillä on teille jotain, vai mitä? Niin on. Olkaa hyvät. Ne ovat erikoismerkkejä. Te ansaitsitte ne, kun toimitte tänään palolaitoksen lähetteinä. Oi, kiitos. Mihin ne laitetaan? No, tietenkin kypäriinne. Tämä on eka erikoismerkkini. Sinä ansaitsit sen. Oh, kiitos kovasti. Heippa! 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 Kuuleeko Niko? Täällä Elli. He ovat matkalla sinne. Kiitos, Elli. Me olemme valmiina. Hei vaan. Onpa mukava nähdä teitä. Voi kiitos, Martti. Meillä on teille jotain. Ne ovat kypärämerkkejä, koska toimitte tänään sairaanhoidon lähetteinä. Oi, kiitos, Niko. Kiitos. Näyttää hienolta. Kiitos, Tiina. Ruokahaluja. Heippa! Kuuleeko Aku? Täällä Niko. He ovat matkalla. Kiitos, Niko! Valmiina ollaan! Teitä me jo kaipasimmekin. Voi, kiitos, Mia. Ja arvatkaapa mitä. Te saatte nyt meiltä oikeat erikoismerkit, kun toimitte tänään poliisivoimien lähetteinä. Oi, mahtavaa! Nyt kypärässäni on 3 merkkiä. Hei, kiitos. Hei. Nähdään pian. Ajakaa varovasti. Heipa. Hyvin tehty, Aku. Mia ihastui kypäräänsä. Ja siitä saamme kiittää älynystyröitäsi. Etpä taida koskaan riisua kypärääsi. No, nyt minä tykkään siitä. Se on siisti. Mutta olit oikeassa. Kypärää kuuluu käyttää, koska se on turvallisempaa. Huolet pois vaan! Aku hoitaa!
eksyksissä. Oh, mitäköhän Aku puuhailee? Au! Aku, oletko kunnossa? Oi, hei! Juu, kaikki hyvin! Mitä sinulla on siinä? Tämä on Samin uusi paranneltu sireeni. Kuunnelkaapas tätä! Mitä tapahtui? Näköjään Aku tapahtui. Tarkistin vain pari pientä juttua täältä. Aku, lopeta pelleily ja aloita työt. Kyllä, Kimi. Mitäs te kolme aiotte tehdä tänä kauniina aamuna? Olemme menossa metsälään kävelylle. Ja yritämme etsiä sieltä harvinaisia kasveja. Otamme niistä kuvia. Moi! Olkaa varovaisia. Olemme. Vau! Täällä! Katsokaa mitä löysin! Jere, se on kissan kello. Yhtä harvinainen kuin kärpäset ruoankimpussa. Tiesin sen! Halusin vaan varmistaa, että te molemmat tiedätte sen. Okei, mutta taatusti löydän harvinaisimman kasvin. Tulkaa! Tätä voi jo kutsua löydöksi. Tuohan näyttää sieneltä. Onko se? Jep. Eikö nyt ala olla jo aika pimeää? Oho, onpa kello paljon. Täytyy lähteä kotiin. Mihin suuntaan siis? Ehkä vaikka tuonne päin. Me taisimme eksyä. Eksyä? Apua! Eksyimme! Olemme eksyneet metsälään! Apua! Keksimisestä tulee nälkä. Suolaa. Ja pippuria. Au! No niin, pärjään ilman pippuria. Missä lapset viipyvät? Onkohan jokin vialla? Ei hätää. He ovat järkeviä ja palaavat varmasti pian. Ai, hei Terhikki. Jaa, no oletpa iloinen nähdessäsi parhaan asiakkaasi. Anteeksi Terhikki. Katsos, kun olemme huolissamme Martista ja Miasta. He menivät etsimään kukkia metsälästä. Juu, tiedän. Näin heidät aiemmin. Ovatko he vielä siellä? No ei hätää. Timo ja minä löydämme heidät tuolta pikaa. Timo on mahtava vainukoira. Ai. Onko teillä heidän paitojaan tai muuta vaatetta, josta Timo saisi vainun? Hienoa. Hyvä poika. Etsi. Etsi, Timo. Ei hätää. He palaavat kotiin pian. Voi toivottavasti. Kiitos, Terhikki. No, siinäpä oli kunnon voileipä. Tuo kuulostaa ihan... Voi ei, Timo Raukka!
sen uhkaisi pippuria, jota kaadoin maahan. Kaadoit pippuria? Miksi? En tehnyt sitä tahallani. Hei, mikä on vialla? Voi kuule. Martti, Mia ja Jere ovat eksyneet ja Timo yritti jäljittää heitä, mutta kiitos sinun pippurisi. Ai, anteeksi. Anteeksi, Timo. Hei, ei hätää. Minä etsin heidät, haen Heiliin ja sitten etsimme heitä metsästä. Haemme myös Peten. Minne ajetaan? Metsälään. Meidän täytyy löytää eksyneet lapset. Okei, Heili. Tämä on hätätilanne. Mennään! Täällä. Hetkinen. Hirveitä. Ei, vaan loistoidea. Oh, hienoa. Täällä me olemme eksyneinä metsälään ja Martti haluaa ottaa kuvia. Enkä. Ei kuvia. Käytän vain salamaa. Tietenkin. Valopistooli. Sen valo saattaa näkyä puiden läpi. Voi, ei se onnistu. Tuo ei taida valaista metsää tarpeeksi. Hei, mitäs tuolla näkyy? Näyttää siltä, kuin joku lähettäisi signaaleja. Akuterhikille, akuterhikille! Löysitkö heidät? Luulen niin. Joku viestittää puiden lomasta. Ehkä he ovat siellä. Suurin piirtein 300 metrin päässä, 7 astetta luoteesta pohjoiseen. Olen jo menossa. Ihan hyödytöntä. Se oli tosi hyvä idea, Martti. Niin, harmi ettei onnistunut. Mikä tuo on? Voi ei, sanoinhan, että metsä on täynnä hirviöitä ja... Ei tuo ole hirviö. Se on terhikki. Terhikki! Onpa ihana nähdä sinua. Kuin myös. Vanhempanne olivat todella huolissaan. Voi terhikki, emme osaa kiittää kylliksi. Voi ei tarvitse. Ja täytyy sanoa, että Aku teki kaiken työn. Hän oli mahtava. Ja niin oli Heilikin. Mutta hän ei olisi löytänyt meitä ilman kamerasi salamaa. No, meidän täytyy jotenkin osoittaa kiitollisuutemme Akulle. Ei sinulla sattuisi olemaan ylimääräistä pippuripurkkia täällä. Sidetarpeet hukassa. Voitko uskoa tätä? Aku on taas kadottanut helikopterin avaimet. Parasta yrittää löytää ne saman tien tai joudumme suureen pulaan. En edes tiedä, mistä aloittaa. Timolla taitaa olla hyviä ideoita. Timo, etsipäs helikopterin avaimet. Hyvä, etsi poika. Timo, hieno poika. Minäpä vien nämä saman tien Akulle. Sano, että laittaa ne jonnekin varmaan paikkaan. Hyvä, Timo. Mitä tekisimmekään ilman sinua? Ruff, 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 ruff
Sairaalaan. Mennään nyt. Jere, tuletko? Ei kiitos. Jään harjoittelemaan vauhtihyppelyäni. Olen varma, että jätin kypäräni tänne jonnekin. Hei, Anni! Hei, Anni! Heippa! Autatteko Tiinaa lataamaan akkuni? Joo! Olen menossa Nikon luokse. Martti, autatko ensiapulaukun pakkaamisessa? Voi, tietty autan. Stetoskooppi. On. Antiseptistä ainetta ja haavapyyhkeet. Kyllä on. Kipsiä, laastareita ja sideharsoa. Tadaa! Tässä on ne kaikki. Akkusi on ihan tyhjillään. Lataa se ihan täyteen sitten. Ambulanssi ei saa hyytyä kesken matkan. Hei Timo, eikö sinun pitäisi olla Terhikin kanssa? Se taisi tulla tervehtimään meitä. Kuumemittari? On. Sakset? Ja kaikki on pakattu. Kiitos kun autoit. Nyt olen valmis töihin! Hei Timo, mitä sinulla on siinä? Taidamme tarvita Annia. Tiina, on tapahtunut onnettomuus. Mennään. Hei! Katsopas! Voi ei! Niko unohti sidetarpeensa. Niko lähti äsken keikalle ilman sideharsoa. Tarkistan sen heti Nikolta. Kuuleeko ambulanssiporukka? Vastatkaa. Olet oikeassa. Ensiapuloukussani ei ole sideharsoa. Anni tulee ihan kohta.
voimmeko hakea sidetarpeita sairaalasta? Se on kiinni ja avaimet ovat Tiinalla. Me voisimme tuoda pyyhkeitä. Eikös niistä tulisi hyvä side? Oh-oh, ne eivät ole steriileitä. Sidetarpeiden pitää olla ehdottomasti puhtaita, tai muuten haava voi tulehtua. Terhikki, joku kutsuu meitä. Anni Petelle. Tarvitsemme apua välittömästi. Olemme tuossa. Terhikki, pääsemmekö mukaan? Hyvä on, mutta vain sen takia, että nyt on hätätilanne. Ihan uskomatonta. Renkaamme puhkeaa kesken pelastustehtävän. Ilmoitan Mian äidille, että me pääse sinne heti. Tulemme sinne heti, kun pääsemme. Pidä Jere lämpimänä sillä aikaa ja sano, ettei liikuta jalkaansa. Selvä, Niko. Teen parhaani. Au, se sattui tosi kovasti. Miksi eivät he jo tule? Ei mitään hätää. He tulevat pian. Kiitos, kun tulitte näin pian. Kaupungin aukiolla on loukkaantunut henkilö. Emme mitenkään pääse sinne. Jos Pete antaisi minulle kyydin, niin voisin hoitaa hänet yksinäni. Totta kai. Tule kyytiin. Jään tänne auttamaan renkaan vaihdossa. Voi, kiitos. Hei, Timo. Vahdi laukkuani. Hei, mitäs tässä on? Mitään hätää. Sidon jalkasi heti. Häh? Luulimme, ettei sinulla ole sidetarpeita. Mistä löysit ne? Timon häkistä. Terhikki, katsoppa, mitä muutakin sieltä löytyy. Kun minä olen paikannut sinut, viemme sinut sairaalaan kuvattavaksi. Oi, kiitos. Uskomatonta, mitä kaikkea Timon häkissä oli. Tuo on Kimin kahvikuppi. Ja Kallen suojakypärä. Timo on kerännyt näitä aarteita kaikkialta ystävien kylästä.